No niin, morjesta. Jake tässä taas, eli Jarkko Niemikorpi. Mulla on tänään vieraanani palkkaus.fi:stä Jukka Kiiskinen. Jukka, tervetuloa meille tänne Parona-osastolle. No kiitos, kiitos. Mukava olla täällä. Mikä on palkkaus.fi? Kerro vähän siitä filosofiasta, siitä koko toiminnasta. Joo, eli palkkaus.fi on tosiaan se on niin kuin palkanmaksupalvelu kotitalouksille ja yrittäjille. Eli oikeasti tehdään helpoksi, piilotetaan kaikki palkanmaksun byrokratia siitä, että kuka tahansa voi helposti maksaa työstä palkan. Eli oikeasti mahdollistetaan se helppo palkanmaksu, että kotitalouksille, että jos maksat remonttimiehelle tai lastenhoitajalle, että voit sen tehdä yhdellä verkkopankkimaksulla opiskelematta palkanmaksun maisteriksi, niin siinä palkkaus.fi auttaa. Mutta sama ongelma tietysti yrittäjillä, että on tarkoituksena, että pystyy helposti maksaa itselle ja työntekijöille palkan, niin yrittäjät voi ottaa kaiken siihen palkkaamiseen liittyvän yhdestä paikasta ja tehdään työllistäminen tätä kautta helpoksi. Sinne ne työpaikat syntyy pieniin yrityksiin tässä maassa. Minkälaiset markkinat tuossa on, mihin te tähtäädette? No pelkästään Suomessahan esimerkiksi kotitalousmarkkina on äärimmäisen suuri. Mä uskotaan siihen vahvasti esimerkiksi, että palveluiden kysyntä kasvaa, väki vanhenee, kaikki ne 1,5 miljoonaa pientaloa rapistuu, palveluiden tarve kasvaa. Että se on niin kuin useiden miljardien arvoinen mahdollisuus pelkästään Suomessa kotitalouksien osalta. Mutta sitten tietysti yritykset. Suomessa on se 200-250 000 yritystä, mitkä on mikroyritystä, ketkä tarvii niin kuin helpotusta siihen työllistämiseen, palkkaamiseen ja jotka ovat alipalveltuja. Että siihen tätä segmenttiä me isketään. No mites nyt kun päästään vähän syvemmälle tässä, niin minkälainen arvolupaus teillä on tuossa? Arvolupaus se, että yhdellä maksulla kaikki. No mites tilanne tänään? Missä te olette nytten ja sitten seuraavaksi, mikä on tulevaisuus? No nythän tietysti ollaan siinä tilanteessa, että me otetaan kotitalouden ja yrittäjien palvelu, mutta se mikä tässä on huikea, että nyt mitä me ollaan reilut 1,5 vuotta rakennettu, että kaikki tämä toiminnallisuus tämmöisten avointen rajapintojen päälle, mikä tarkoittaa sitä, että tämä palkanmaksu voidaan tuoda osaksi mitä tahansa palvelua. Ja millä tahansa palveluun mä tarkoitan tämmöisiä uusia digiajan työn kohtaantopalveluita, verkkopankkeja, mediayhtiöitä, missä voidaan hyödyntää tätä erinäköisissä palveluissa, ja tämä on kyllä niin kuin semmoinen niin kuin iso, huikea juttu, mihin me uskotaan tosi kovasti, ja että siitä se niin kuin räjäyttää meidän pankin. Palkkaus.fi, Jukka Kiiskinen, paljon onnea ja menestystä matkalle, hienolta näyttää. Kiitos.